nythän rakentamaan, mutta toistaiseksi ne eivät ihan kohdetta ole löytäneet. Nyt tulee hienosti kyllä sieltä takaa Heikkilä. Heikkilä lähtee laukomaan ja laukoo oikean alla nurkkaan. Ja vie Ilveksen samalla 1-0 johtoon. Pallo sitten Ilvekselle tulee melko ilmaiseksi. Räkköläinen. Herranen olisi vapaana siellä vasemmalla. Sinne se pallo tulee. Nyt on kyllä Herrasella niin paljon tilaa, että tämä ei voi päättyä mihinkään muuhun kuin maaliin. Ja maaliinhan se myöskin päättyy. Pallo tulee lopulta Immoselle. Immonen. Nyt on Rouskulla sitten tilaa ja Rousku laukoo ja laukoo komeasti vasempaan alanurkkaan. Ja siinä se on nyt sitten Sanna-Kaisa Rouskun ensimmäinen maali tähän. Jonkinnäköistä loukkaantumista vai muuten vain pelutus. Se, että Essi Koiranen tuolla on. Sinne sitten pallo tulee ja pallo jäpuu. Ja Rivelle Ville Vuori tasoittaa ottelun 2-2. Näin Mad Max tulee sitten, kun juuri pääsin hieman moittimasta, ettei kontrolloitu hyökkäyksiä paikkoilla. Heikkilä antamaan nyt kulmapotkua. Herranen laukoo ja nyt kyllä se pallo menee ja nyt se on Essi Koiranen, joka sen sinne sitten väkisin.